Mä kerron nyt muutamilla sanoilla ja dioilla siitä, miten valinnanvapaus toistaiseksi tai tähän mennessä on Suomessa kehittynyt ja mikä siihen nyt tällä hetkellä yleisesti liittyy. Ensinnäkin valinnanvapausajattelun takana on itsemääräämisoikeus. Se on sen ideologinen peruste. Ja sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaan ja potilaan itsemääräämisoikeushan on määritelty perustuslaissa. Ja se on perusoikeus, johon kuuluu oikeus saada osallistua hoitoaan ja huoltoaan koskevaan päätöksentekoon ja tehdä sitä koskevia valintoja. Itsemääräämisoikeudessa on säädetty tarkemmin terveydenhuollon potilaslaissa, joka on siis julkaistu 1992 ja 8 vuotta sen jälkeen sosiaalihuollon asiakaslaissa. Asiakkaan valinnanmahdollisuuksien lisäämisellä on haluttu viestittää, että hänen omille näkemyksilleen annetaan tilaa ja arvoa. On myös haluttu tukea potilaan itsemääräämisoikeutta ja lisätä potilaan omatoimisuutta ja vastuunottoa hoidostaan. Mahdollisuus vaikuttaa itseään koskeviin asioihin on arveltu, että se lisää tyytyväisyyttä ja hoitomyönteisyyttä. Ja on myös arveltu, että hoitoon sitoutuminen voi jouduttaa asiakkaiden potilaiden paranemista ja vähentää vaivasta aiheutunutta haittaa ja kustannuksia. Ja potilaan luottamus julkisiin sosiaali- ja terveyspalveluun arvellaan lisääntyvän valinnanvapauden myötä. Eli nämä on tällaisia ajateltuja vaikutuksia, mitä keskusteluissa usein on esillä. Valinnanvapaudella on myös monenlaisia tavoitteita tai on esitetty monenlaisia, nähty, että se on keino edistää monenlaisia asioita. On sanottu, että sillä voidaan perustason palveluja, tai toivotaan, että sillä perustason palveluja vahvistetaan sen avulla. Parannetaan hoitoon pääsyä, monipuolistetaan palveluja, edistetään yritystoimintaa, parannetaan asiakkaan asemaa ja itsemääräämisoikeutta ja asiakkaan sitoutumista hoitoon ja parempiin hoitotuloksiin. Ja palvelujen laadun ja kustannustehokkauden parantamista odotetaan myös tämän kautta toteutuvan, kun asiakaskeskeisyys lisääntyy ja asiakkaan palvelut suunnitellaan asiakkaan lähtökohdista. Tämä näyttää pitkältä listalta ja tärkeää onkin, että jatkossa mietitään, että mitä itse asiassa valinnanvapaudella tavoitellaan, kun sitä lähdetään laajentamaan. Miten sitten Suomessa on askellettu kohti valinnanvapautta? Meillä on jo 60-luvulta lähtien ollut tämä suomalainen sairausvakuutusjärjestelmä, joka on tarjonnut kansalaisille mahdollisuuden valita yksityisen palveluntuottajan. Lisäksi sairausvakuutuksen kautta korvataan työterveyshuolto ja opiskelijaterveydenhuollon palveluita. Nämä on pääsääntöisesti ilmaisia ja myöskin mahdollistaa näiden piirissä oleville toisen väylän terveyspalveluihin. Palveluseteli mahdollistaa yksityisen palvelujen käytön kunnan taloudellisella tuella ja kunnan määrittämänä. Se otettiin ensimmäisen kerran käyttöön vuonna 2004. Ja aluksi koti- ja asumispalveluissa, eli varsin rajatusti, mutta vuoden 2009 lähtien niin se on ollut käytössä kaikissa niissä sosiaali- ja terveyspalveluissa, joita voidaan luontevasti tuotteistaa ja asiakas on voinut toimia kuluttajan tavoin. Palvelusetelin käyttämiselle on nimetty 3 tavoitetta. Ensinnäkin se, että lisätään asiakkaan valinnanmahdollisuuksia, parannetaan palvelujen saatavuutta ennen kaikkea tuottajakuntaa laajentamalla ja sitten, että parannetaan kuntien elinkeinotoimen ja yritystoiminnan yhteistyötä.
Palvelusetelin käytöstä, tämä tiedot on Kuntaliiton viime syksynä toteuttamasta kyselystä kunnille. Palveluseteli on käytössä noin 75% kunnista ja käytössä on yhteensä 438 erilaista palveluseteliä. Eli tätä kautta voisi ajatella, että käyttö on varsin laajaa. Mutta näistä seteleistä se on eniten käytössä sosiaalihuollon palveluissa ja niin kuin tiedämme, niin siellä kaikista eniten vanhustenhuollon ja vammaispalveluissa. Kaiken kaikkiaan palvelusetelin osuus sote-kustannuksista on kuitenkin vähäinen. Ihan tarkkaa tietoa tähän ei ole saatavissa, koska kunnat esimerkiksi tässäkin kyselyssä hyvin erilaisesti ilmoittivat sitä niitä osuuksia. Mutta toistaiseksi se on vähäinen ja se kirjo on hyvin monenlainen siinä vähäisessäkin käytössä. Asiakkaankin kannalta palvelusetelin merkitys vaihtelee. Se antaa, palveluseteli voi kattaa kaikki sen palvelun kustannukset. Se voi kattaa vain osan niistä, jolloin asiakkaalla on oma vastuuosuus. Tai sitten palveluseteli, se voi olla tulosidonnainen, jolloin siinä se joko kattaa kokonaan tai sitten osittain sen palvelun. Ja monissa tutkimuksissa on noussut esille, että nimenomaan nämä omavastuuosuudet estää palvelusetelin tasavertaisen hyödyntämisen. Terveydenhuoltolaki määritteli julkisten palvelujen valinnanvapauden silloin ensin 2011 ja vuodesta 2014 lähtien julkiset kiireettömän hoidon terveydenhuollon palvelut on ollut mahdollista valita kaikkialta Suomesta. Ja se valintaoikeus koskee perusterveydenhuollossa terveysasemavalintaa, erikoissairaanhoidossa hoitoyksikön valintaa yhdessä hoitavan lääkärin kanssa ja sitten hoitavan ammattihenkilön valintaa hoitoyksikön mahdollisuuksien puitteissa. Laki velvoittaa yhtäläisesti kaikkia julkisen terveydenhuollon yksiköitä toteuttamaan terveydenhuollon lain valinnanvapausmääräyksiä. Ja kaikilla julkisen terveydenhuollon asiakkailla on ainakin periaatteessa yhtäläiset mahdollisuudet käyttää valinnanvapauttaan tämän lain puitteissa. Eli tätä kautta palveluseteli ja sitten terveydenhuollon lain oikeudet eroavat merkittävästi toisistaan. Terveydenhuollon lain tavoitteena on asiakaskeskeisyyden vahvistaminen ja nimenomaan tätä oikeutta valita hoidettavaa ammattihenkilö, kansalaiset on pitänyt sitä yhtenä tärkeimmistä oikeuksista. Sitä kuitenkin on hyvin vähän pidetty tämän lain laista keskusteltuessa esillä. Tämä yksittäisiin valintaoikeuksiin liittyvät käytännöt toteutuvat meidän tutkimuksen perusteella kovastikin epäyhtenäisesti eri puolilla Suomea ja eri organisaatioissa. Ammattihenkilöillä on vaihtelevasti tietoa siitä, mitä asiakkaan valintaoikeudet itse asiassa käytännön tasolla merkitsevät. Sitä ei ole kovin paljon siellä organisaatiossa pohdittu. Ja eikä uusia toimintamalleja valinnanvapauden toteuttamisessa käytännön toiminnassa ole kovinkaan paljon kehitelty. Ongelma on, että kiireisillä vastaanotoilla tämä asia ei ilman sitä onnistu. Uusien toimintamallien kehittämistä onnistu. Kaiken kaikkiaan näyttää siltä, että edellytykset tasa-arvoiseen valinnanvapauden toteutumiseen nykyjärjestelmässä eivät ole kovinkaan hyvät. Kaikilla asiakkailla ei ole yhtäläisiä mahdollisuuksia valita, koska alueelliset erot kunnallisten palvelujen saatavuudessa ja palveluvalikoimassa ovat merkittäviä. Kaikilla alueilla ei yhtäläisesti valinnanvaraa ja etäisyydet seuraavaksi lähempään hoitopaikkaan saattaa olla kovastikin pitkä. Valintaa hankaloittaa terveysasemien erilaistuvat palveluvalikoimat, joka sinänsä siis hyvä ja toivottava asia, mutta
tekee sen valinnan asiakkaalle vaikeammaksi. Palvelusetelin käyttö on kuntakohtaista. Se, missä palveluissa palveluseteliä käytetään, omavastuuosuudet ja tulosidonnaisuus, ne kaikki vaihtelevat. Ja tämä korkea omavastuuosuus saattaa estää palvelusetelin tasavertaisen hyödyntämisen. Oma suomalainen piirteensä on se, että tämä meidän työterveyshuolto kasvattaa väestön eriarvoisuutta. Siellä avosairaanhoidon palvelut saa jonottamatta ilman asiakasmaksuja ja myös reitti erikoissairaanhoidon palveluun on sieltä suorempi kuin muuten. Ja suuri osa työssä käyvästä väestöstä käyttääkin terveyspalvelujensa tätä kautta. Ja tällä on merkittävät vaikutukset perusterveydenhuollon toteuttamiseen terveyskeskuksissa. Kunnilla tai palveluntuottajilla ei ole myöskään kannusteita, miten tätä valinnanvapautta kannattaisi tai pitäisi toteuttaa. Nykyiset korvausjärjestelmät eivät kannusta tuottajaa asiakkaiden hankkimiseen perusterveydenhuollossa. Kommenttina on, että miten sitten suositut lääkärit, niiden jonot kasvaa ja toisaalla sitten ei. Asiakkaiden ohjaaminen muihin sairaaloihin erikoissairaanhoidossa ei ole kovin kannustavaa, koska sitä kautta oma palvelutuotanto voi olla laskussa. Valinnanvapaus ei ole strateginen tavoite organisaatiossa. Se näkee siitä, että henkilöstölle on tarjottu hyvin vaihtelevasti koulutusta ja niitä uusia toimintamalleja ei ole lähdetty kehittämään. Eli ettei ole otettu sitä sellaiseksi niin kuin toiminnan uudistamisen lähtökohdaksi. Ja lainsäädännön huono tunteminen ja erilaiset tulkinnat aiheuttaa myös päällekkäistä työtä ja estävät valinnanvapauden toteutumisen erityisesti erikoissairaanhoidossa. Eli on tapauksia, että terveyskeskuksesta laittaa lähete keskussairaalaan ja pyydetään keskussairaalaa päättämään, että potilas on ilmoittanut haluavansa käyttää valinnanvapautta. Ja silloinhan se potilas jonottaa ensin yhteen sairaalaan ja sitten toiseen sairaalaan, kun se lähete olisi pitänyt lähteä suoraan sieltä. Eli tässä nyt semmoiset lyhyet niin kuin pointit, miten tätä valinnanvapautta on yleisesti edistetty Suomessa tähän päivään mennessä.